Olen nyt 41-vuotias. Mä olen saanut MS-taudin diagnoosin 2012, eli sairastanut nyt noin 5,5 vuotta. No, sairaus on näkynyt aika monenlaisina oireina, mutta ehkä nyt ensimmäisenä tulee mieleen nämä kognitiiviset oireet, mitkä on mulla hyvin voimakkaat. Ja myöskin sitten niistä johtuva uupumus. No, esimerkiksi arjen toimissa saattaa toisinaan tulla näitä muistikatkoksia ihan kesken normaalin keskustelun jonkun kanssa, että pää tyhjenee ja menee hetki, että se langan pää sieltä taas löytyy. Toinen asia, mikä tuli mieleen ihan arjen toimissa, saattaa olla esimerkiksi ruoanlaitossa. Jos päätän laittaa jotakin uutta ruokaa, eli joudun seuraamaan reseptiä hyvin tarkasti, niin siinä joutuu keskittymään ja olemaan hyvin tarkkaavainen. Niin se pitemmän päälle myöskin uuvuttaa. Eli sen jälkeen saattaa olla hyvinkin semmoinen olo, että nyt tarvitaan lepoa. Tämä kognitiivinen uupumus ilmenee ehkä enimmäkseen työssä. Semmoisessa tilanteessa, jossa joudun keskittymään pitkään ja moneen eri asiaan yhtä aikaa. Se tuntuu sellaisena sumuisena olona. Ja keskittymiskyky herpaantuu. Ja sen myötä tietenkin tarkkaavaisuus. Työssä uupumista helpottaa se, että mä teen osa-aikatyötä. Eli en siinä oikeastaan tarvi lepotaukoa. Että jos tekisin koko päivä työtä, niin se varmasti vaatisikin jonkinlaisen lepotauon. No, yksi asia, mikä vaikuttaa uupumukseen, on lämmön vaihtelu. Eli esimerkiksi kesäisin, jos hikoilee enemmän, niin se uuvuttaa. Samaten saunominen. Eli jos on saunomista tiedossa, niin sen jälkeen ei sitten oteta muuta ohjelmaa. Ja valitettavasti olen nyt sairauden myötä joutunut sitten jättämään lämpimien maiden matkat kesäkuukausina kokonaan pois. No, pystyn aika hyvin varautumaan uupumukseen. Se harvoin tulee yllättäen. Ja tyypillisesti MS-taudissa se tulee minunkin kohdalla iltapäivällä. Eli mulla onkin tapana, jos vaan mahdollista, niin iltapäivisin levätä ja varata siihen se lepoaika. No, yksi keino välttää uupumusta on välttää myös kiirettä. Tietenkin mahdollisuuksien rajoissa, ainahan sitä ei voi itse päättää. Mutta silloin kun voin itse päättää, niin pyrin tekemään asiat rauhallisesti. Koska se kiireen tunne ja kiireessä teko lisää mulla uupumusta. MS-taudissa on monenlaisia oireita. Mulla on nämä, mistä tässä äsken puhuttiin. Ja niiden kanssa eletään. Ne saattaa jossain määrin rajoittaa jotakin tekemistä. Mutta ihan normaalia hyvää elämää elää.